Mika Palonen, edustat Suomea Bocuse d'Or-finaalissa. Kerrotko taustastasi ja miten olet päässyt Bocuse d'Or-finaaliin? Taustat on valmistunut ravintolakoulusta 96. Sen jälkeen tehnyt Helsingin fine dining ravintoloissa aika pitkään. Käynyt ulkomailla Englannissa vuoden verran. Sitten on ollut maajoukkueessa pari vuotta. Voittanut vuoden kokin 2010. Voitin karsinnat tähän Bocuse d'Or-kilpailuun Suomessa. Ja sitten oli EM-karsinnat tuolla Brysselissä, niin pääsin sieltä jatkoon tähän finaaliin. Et siinä on niinku karkeasti mitä on tullut tehtyä tässä näin. Mitä Bocuse d'Or-finaaliin pääseminen merkitsee sinulle? No, oma uran kannalta ihan niinku huikea, jos siellä pärjää, niin vielä huikeampaa. Suomen ruokakulttuurin kannalta todella loistava. Pohjoismaat on tällä hetkellä niinku kovaa huutoa Euroopassa, niin siellä jos pärjää, niin se niinku nostaisi Suomea ja omaa tunnettavuutta tietysti enemmän. Ja tulevaisuuden kannalta, jos jotain omaa ravintolaa pistää, niin sehän olisi ihan niinku siinäkin mielessä todella hieno, jos pärjää siinä kilpailussa.